Parafiinin sulatus. Tärkeää voitelussa on, että on hyvät työvälineet ja ne ovat puhtaat. On tärkeää, että on riittävän tukeva voitelupöytä, että pystyt voitelemaan suksen niin, että se on tukevasti paikallaan. Voitelurauta on erittäin tärkeä, että se on riittävän tehokas. Ja siinä on paksu pohja ja lämpötila ei vaihtele liikaa. Seuraava sulatan parafiinin olaksen molemmin puolin. Tulee parafiinikerros. Sen jälkeen sulatus. Sulatan parafiinin yhdellä vedolla. Suksen pohjarakenteiden kannalta on paljon turvallisempi sulattaa parafiinin kertavedolla kuin lämmittää sitä pitkän aikaa kuumaksi, koska nykyiset sukset eivät kaikki kestä lämmitystä. Jos suksen parafiinia lämmittää liikaa, suksen rakenteet voivat olla jopa tunnin kuumana voitelun jälkeen, mutta kun sulatat sen kertavedolla, se on kaikista turvallisin suksen rakenteelle. Pehmeät pahat voit levittää hankkaamalla. Ja sen jälkeen sulatus kertavedolla. Sulata vihreää vahaa myös kertavedolla. Tässä laitan samalla tavalla tämän vahan ja on tärkeää saada rauta riittävän kuumaksi ja yhdellä vedolla parafiini sulaa suksen pohjaan. Ja kovia vahoja laittaessa raudan ominaisuudet entisestään korostuvat.